Kriminalisoinnin varjot -tapahtuman toisessa osuudessa käsitellään homojen ja lesbojen elämää rikoslain aikana Suomessa. Kriminalisointi synnytti tietynlaista alakulttuuria kiinni jäämisen, ilmiantojen ja julkisen häpeän pelossa. Rikoslaki ja suvaitsematon asenneilmapiiri asettivat tiukat raamit esimerkiksi homojen ja lesbojen toisiin tutustumiselle, parisuhteille ja seksille. Oli kuitenkin myös paikkoja, joissa nämä raamit eivät päteneet. Tervetuloa seuraamaan esitystä ja keskustelua homoseksuaalin elämästä rikoslain ajan Suomessa. Tervetuloa nyt tähän meidän toiseen osioon, jossa mulla on vieraana Kati Mustola. Kiitos. Helsingistä. Kati Mustolahan on koulutukseltaan sosiologi, joka on tutkinut muun muassa nuorisoa, seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen asemaa työelämässä sekä ylipäänsä suomalaista sateenkaarihistoriaa. Hän on toimittanut Jens Rydströmin kanssa yhdessä teoksen Criminally Queer, joka käsittelee homoseksuaalisuutta ja rikoslainsäädäntöä Skandinavian maissa vuosina 1842–1999. Sen lisäksi hän on toimittanut yhdessä Johanna Pakkasen kanssa teoksen Sateenkaari Suomi, joka liittyy oleellisesti Vantaan kaupunginmuseossa järjestettyyn samannimiseen näyttelyyn, joka oli vuonna 2007. Eikä siinä kaikki, sillä Kati Mustola tunnetaan myös kansainvälisesti sinä henkilönä, joka on Suomessa perehtynyt erittäin hyvin Tom of Finlandin henkilöhistoriaan. Ja yhdessä Bernd Arellin kanssa hän on toimittanut teoksen Tom of Finland ennen näkemätöntä Unforeseen. Ja hän on ollut mukana järjestämässä myös erilaisia Tom of Finland taidenäyttelyitä, ainakin Saksassa. Ja on matkustellut näissä asioissa myös laajemminkin. Mutta tänään me ei keskitytä yksinomaan Tom of Finlandin elämään, vaan Kati on lupautunut kertomaan meille enemmänkin siitä, mitä kaikkea suomalainen sateenkaarihistoria on pitänyt sisällään, ehkä erityisesti 1950-luvulla. Eli sinä aikana, kun homoseksuaaliset teot olivat vielä rikollisia. Ole hyvä, Kati. Kiitos. Saanko mä sen, pitääkö mun täältä painaa se ensimmäinen dia? Niin tässä, ei tämä on jo toinen. Tässä on se kamala pykälä. Jos joku harjoittaa haureutta toisen samaa sukupuolta olevan kanssa, rangaistakoon kumpikin vankeudella korkeintaan 2 vuodeksi. Ja tämähän oli siis voimassa vuoteen 1971 asti ja tuomittuja siinä aikana, kun tämä pykälä oli Suomen lakikirjassa, niin oli 1023 miestä ja 51 naista. Tämähän on tietysti vain jäävuoren huippu, jos ajattelee, että tuon 76 vuoden aikanahan Suomessa on elänyt satoja tuhansia homoseksuaaleja, niin miehiä kuin naisiakin. Niin tämä vähän yli 1000 tuomittua on tietysti ne, joilla kävi äärimmäisen huono tuuri, että jotka jäivät kiinni. Sehän on vain jotain promilleja, tämä vähän yli 1000 henkilöä kaikista niin sanotusta piilorikollisuudesta. Tämä homopykälähän on aivan merkillinen pykälä ollut siinä mielessä, että sehän on rikos, jolla ei ole uhria. Yleensähän rikos on jotain, vahingoitetaan jotain ihmistä taikka omaisuutta, mutta kahden yhteisymmärryksessä olevan aikuisen välinen seksi ei vahingoita ketään, mutta että kuten Jens Rydström tuossa aikaisemmassa esitelmässään esitteli tätä aikaisempaa ajattelutapaa, että se on rikos yhteiskuntaa vastaan. Ja tämä on myöskin siinä mielessä niin kuin ankara pykälä, että tästä rikoksesta ei selvinnyt sakoilla, vaan aina tuomittiin vankeutta
Tosin, koska suurin osa näistä tuomituista oli rikollisina ensikertalaisia, että heillä ei ollut mitään aikaisempaa rikosrekisteriä, niin silloin, ja koska maksimirangaistus on 2 vuotta, niin aina kun rangaistus on alle 2 vuotta, niin tuomio voidaan antaa ehdollisena. Eli ei tarvinnut käytännössä mennä vankilaan istumaan. Et siinä mielessä vaan joitakin satoja, tästä vähän yli 1000, joutui käytännössä sitten vankilaan. Heillä oli jotain muuta rikollisuutta, tai he jäivät kiinni toisen kerran samasta rikoksesta, jolloin oli jo rikoksen uusia. Ja miten ihmiset sitten eli tämmöisen pykälän aikana? Siis pelkohan oli koko ajan valtava, vaikka suurin osa eli kaikessa rauhassa omaa elämäänsä, mutta varovainen piti olla. Piti olla syvällä kaapissa. Ja eihän tietenkään, siis muissa Pohjoismaissahan 40-luvun lopussa ja 50-luvun alussa perustettiin ensimmäiset homojärjestöt ja alkoi olla baareja ja järjestöjä ja tapaamisia ja tanssitilaisuuksia. Suomessahan näitä ei voitu järjestää. Siis täällähän oli tämän muiden Pohjoismaiden innoittamana Helsingissä pidettiin yksi kokous kahvila Primulan kabinetissa 50-luvun alussa, että perustetaan meillekin oma homojärjestö ja ruvetaan toimimaan samalla tavalla kuin Tanskassa ja Ruotsissa, koska kontaktithan oli tietysti ulkomaille. Ihmiset matkusti, ihmiset tilas lehtiä Tanskasta ja Ruotsista ja kirjoja. Mutta että se kaatui sitten omaan mahdottomuuteensa, että kukaan ei voinut luottaa siihen, uskaltanut antaa nimeänsä, että jos jäsenrekisteri joutuu poliisin käsiin, koska nimenomaan 50-luvulla näitä tuomioita ropisi kaikkein eniten, että silloin oli tällainen sodan jälkeisen kurinpalautuksen aika, naiset takaisin hellan ja nyrkin väliin ja miehet eivät saa kärsiä ruotsalaistaudista, josta silloin varoitettiin, että suomalainen mies ei ole homo, piste. Ja tämä mentaliteetti sitten, ja nimenomaan Tuula tuossa jo mainitsikin, että Suomessa oli Helsingin olympialaiset vuonna 1952, ja silloin Helsingissä pidettiin niin kuin tällaisia suuria ratsioita, että haluttiin pimeä viinan myynti siivota pois Helsingin yleisistä vessoista ja puistoista, jossa se rehotti. Ja silloin huomattiin, että hei, täällähän tapahtuu kaikkea muutakin, että homot tapaa täällä. Niin se oli niin kuin se tausta siihen, että ei meillä voitu perustaa järjestöä ja omaa yhdistystä, vaikka haluttiinkin. Mutta ravintolat on ollut sellainen paikka, jossa ainakin miehet on voineet tavata toisiaan, koska jossainhan täytyy voida tavata kaltaisiaan. Ja tässä on luettelo näistä eri, varsinaista homobaariahan ei voinut olla. Nämä on kaikki tällaisia niin sanottuja heteroravintoloita, mutta joissa sitten yleensä ravintolan henkilökunta oli varsin tietoinen siitä, mitä siellä tapahtui, mutta sellaista vaivihkaista miesten välistä flirttiä siellä tapahtui. Ja nämä on useimmiten paikallinen, noissa pienemmissä kaupungeissa paikallinen teatteriravintola tai paikallinen taiteilijaravintola, jossa taiteilijat istui. Niissä on ollut niin kuin tällainen vapaamielisempi ilmapiiri. Turussa henkilökunta nimittikin homoja taiteilijoiksi, että te taiteelliset istutte tuolla. Toinen
paikka. Ja siis siellä ravintolassahan ei mitään seksiä voinut harrastaa. Siellä tavattiin ja sen jälkeen lähdettiin sitten ulkoilmakahvilan puolelle. Tai ulkoilmaravintolaan, eli siis paikallisiin puistoihin. Jos katsotaan tätä Helsingin ravintolaluetteloa, niin nuo on kaikki tuohon Café Brondaan asti Etelä- ja Pohjois-Espalla. Eli se oli niin kuin Helsingin homoskene, nämä ravintolat ja sitten se puisto siinä välissä. Mutta sitten iltakävelylenkki ulottui sitten Tähtitorninmäen kautta Kaivopuistoon. Helsingin ja ylipäätänsä kaupunkien puistot niissä oli niin kuin hyvin hoidettu tämä turistin ja ihmisten ei tarvinnut kulkea jalat ristissä, vaan siellä oli yleisiä vessoja ja niistä muodostui sitten öiseen aikaan homojen tapaamispaikkoja. Niitä oli tällaisia hienoja, niin kuin tämä Kaivopuiston käymälä, mutta sitten oli myöskin nämä tällaiset peltiset pisuaarit, peltienkelit. Tampereella niiden nimi oli Vihreä enkeli, koska ne oli maalattu vihreiksi. Ja meillä on ainutlaatuinen näkökulma siihen, mitä siellä oikein tapahtui. Tom of Finland, jonka öinen kävelyretki kulki juuri Espalta Tähtitorninmäen kautta Kaivopuistoon, niin on ikuistanut tällaisen 50-luvun lättähatun, siis tuo on niin kuin 50-luvun supernuorisomuotia tuo lättähattu ja nahkatakki, nuori mies, joka siellä odottelee siellä peltienkelissä seksuaalista seksiseuraa. Toinen paikka, jossa miehet on tavanneet, niin on uimahallit ja uimalaitokset. Suomen vanhin uimahalli Yrjönkadulla on edelleenkin toiminnassa ja sehän on ollut aina varsinainen homomesta. Se on tällainen roomalainen kylpylätyyppinen uimahalli, jossa on niin kuin siellä uidaan alasti ja siellä on sukupuolittain erotetut vuorot, koska siellä ollaan alasti. Tässä on koko se tila, että tuolla alakerrassa on rahvaan pukukaapit ja yläkerrassa on vähän hintavammat loosit, jossa tässä on siis yksi kuva tuolta yläkerran nyt se on tarjoilutila, siellä on pöydät ja tuon verhon takana on sellaiset leposängyt. Tämä ei ole kauhean kallista. Mä suosittelisin jokaiselle Helsingissä käydessään niin käymään Yrjönkadun uimahallin. Se on niin kuin varsinainen spa, se on niin kuin oikein hemmottelua, että siellä voi lepäillä. Mä en usko, että siellä on 30-luvulla, jolloin tämä elokuvakohtaus on otettu, niin uskallettu harrastaa seksiä tuolla verhon takana. Mutta että viime vuosikymmeninä sinne on palkattu oikein vartijoita moraalia vahtimaan, ettei siellä nyt aivan äidy seksipaikaksi. Mutta jos ei ollut Helsingissä tai ei ollut varaa käydä uimahalleissa, ja siis kaikissa pienimmissäkin suomalaisissa kaupungeissa, joissa on ollut uimahalli, niin se uimahalli ja se uimahallin kahvila, ne on sellaisia, joissa niin kuin homomiehet on tavanneet toisiaan. Mutta yksi ilmainen paikka on ollut uimahuoneet. Siis, tämä on Vaasan Kustallinnan miesten uimahuone. Tuo on siis sellainen uunmuotoinen rakennus, jossa vesi on tuolla keskelläkin. Se on siis ikkunaton, että siellä uidaan alasti, mutta sieltä pääsee sitten uimaan tuonne merelle. Naisten vastaava uimahuone on ollut tässä Hiekkarannan toisessa päässä. Meillä on Tukholmasta suomalaisen Anders Ramseyn valokuvia uimahuoneen sisältä. Et siellä on tuo vesi, jonne mennään, mutta siellä sitten myöskin poseerataan ja patsastellaan
nakuna siellä uimahuoneen sisäpuolella. Helsingissähän on edelleenkin olemassa Seurasaaressa on nämä miesten ja naisten uimalaitokset olemassa, jotka on olleet homojen suosiossa. Ja jonkun verran myöskin lesbojen, ja samaten Helsingissähän Pihlajasaaren, jossa ei ole tällaista uimalaitosta, mutta siellä on 2 saarta, iso ja pieni Pihlajasaari, ja sinne pienemmän saaren eteläreunaan muodostui tämmöinen spontaani nakuranta, joka on ollut homojen suosiossa. Helsingin kaupunki on rakentanut sinne nyt jopa aidan keskelle, jotteivät pahaa aavistamattomat heterot eksy tietämättään sinne nakurannan puolelle, koska kyllä se on nyt muodostunut puoliviralliseksi nakurannaksi, vaikka Suomessahan ei tätä muualla kuin näissä uimalaitoksissa, jotka ainakin Vaasasta on hävinneet jo vuosikymmeniä sitten, että mä en tiedä, että onko Helsingin Seurasaari ainoa, jossa on tällaiset niin kuin viralliset uimahuoneet ja nakurannat. Missä naiset sitten tapas? No tietenkin siis lesbot saattoi mennä sinne. Naisethan ei päässeet ravintoloihin ennen 60-luvun loppua, koska Suomessa pelättiin prostituutiota ja naisen kanssa taikka yksin, mitä muuta varten se olisi tullut ravintolaan kuin hankkimaan asiakkaita. Et naisella piti olla mies seuraa, jotta hän pääsi ravintolaan. Tämä mies ikään kuin takasi tämän naisen kunniallisuuden, mutta tokihan lesbot tietysti homokavereidensa kanssa pääsivät ravintolaan tai sitten naiset muuten vaan, mutta muuten naiset on tavanneet työpaikoilla, harrastuksissa, milloin missäkin. Erilaiset niin kuin sairaanhoito-oppilaitokset, opettajaseminaarit ja muut tällaiset naisten yhteisöt, Suomen partiotyttöjärjestö, niin on olleet tällaisia naisten, missä naiset on viihtyneet keskenään sekä hyvinä ystävinä että tekemällä jotain, että sitten löytäneet myös rakastettuja. Myös pelastusarmeija on ollut sellainen ainoita kouluttamattomien niin kuin työväenluokkaisten naisten mahdollisuus. Siellähän työskennellään työparina, joka pari on joko aviopari, heteroaviopari siis, nykyään täytyy muistaa aina sanoa tämä, kun puhuu avioparista, tai sitten niin kuin samansukupuolisena parina, työparina, joka myös asuu yhdessä. Ja se on mahdollistanut joillekin naisille tällaisen, niin kuin, naisten yhdessä asuminenhan ei ole ollut samalla tavalla kierroon katsottua kuin 2 miehen, koska naisten on ajateltu, että ensinnäkin naisilla on aina ollut ja on edelleenkin niin paljon pienemmät palkat, että se on yksinkertaisesti monille taloudellinen pakko ollut se yhdessä asuminen, talouden jakaminen, mutta se on myöskin luonut sellaisen mahdollisuuden, että 2 vanhan piian yhdessä asuminen ei samalla tavalla ole herättänyt epäilyksiä. Ja itse asiassa 1800-luvulla ajateltiin niin päin, että naisella, jolla on opettajan tai sairaanhoitajan kutsumusammatti, niin se on niin kuin ylevämpää kuin äitiyden kutsumus, koska silloinhan katsottiin, että ammatti ja ammatissa työskentely ja äitiys ei sovi yhteen, vaan että jos nainen menee naimisiin, niin hän luopuu ammatistaan ja omistautuu äitiydelle. Ja tällaista niin kuin yhdessä asuvaa naisparia, joka kumpikin omistautuu tälle yhteiskunnalliselle kutsumukselleen, niin sitä on pidetty niin kuin hyvin ylevänä asumisena. Se kyllä sitten hälveni 1900-luvun mittaan tämä ajattelutapa,
Ja mä nyt olen valinnut tähän kuvitukseksi, kun en oikein muutakaan keksinyt, niin Suomen ehkä kuuluisimman lesbon Tove Janssonin, jolla oli hänen ensimmäinen naissuhteensa oli Vivica Bandler, ja joka sitten myöhemmin asui ja eli ja työskenteli yhdessä Tuulikki Pietilän kanssa. Joskus on kysytty, että no miten niitä ei vainottu, kun nehän elivät niin kuin sen homopykälän aikana. Se homopykälähän koski seksiä, ja koska naiset eivät harrastaneet seksiä puistoissa, uimalaitoksissa, yleisissä vessoissa, niin naiset jäivät harvemmin kiinni, koska piti olla joku, joka todistaa. No miksi miehet sitten harrasti seksiä siellä? Miehillä puolestaan oli vaarallisempaa viedä kumppani kotiin. No ensinnäkin Suomessahan asuttiin aika ahtaasti, että kaikilla ei ollut sellaista yksityistä asuntoa, johon olisi voinut viedä kumppanin, mutta myöskin tuli paljastaneeksi henkilöllisyytensä. Koska tämä miesten puistoseksi, joka ei muuten ole hävinnyt, homoliikehän kuvitteli, että sehän häviää tämä anonyymi puistoseksi, kun saadaan se kauhea lakipykälä kumoon. Mutta että niinhän ei ole käynyt missään päin maailmaa. Mutta että se anonyymisyys siitä oli syytä pitää tiukasti kiinni kiristysmahdollisuuden, koska tämä homopykälä oikeastaan aikaan sai niin kuin toisen oikean rikollisuuden, että jos kiristäjät, jotka sai selville, että joku on homo, niin pystyivät kiristämään sillä, että jos et maksa, paljastan sut sun työnantajalle tai poliisille tai pahimmassa tapauksessa vaimolle, koska valtavan suuri määrä homoja ja lesboja meni naimisiin. Tämä ei kuvaa ketään tiettyjä, tämä on ihan random hääkuva, jonka mä nappasin netistä. Vähän omituinen, nämä ei ollenkaan koske toisiaan. Yleensähän hääkuvassa pidetään kädestä tai ollaan käsikynkkää. Että vähän tämä on tällainen, kuvastaa tätä mun ajatustani näistä onnettomista avioliitoista, joita Suomessa on ollut ja kaikkialla muuallakin valtavasti. Ensinnäkin siis tilastollisesti 50-luku oli niin kuin avioliittoistuminen oli niin kuin aivan huipussaan. Että siis niin kuin aikaisemmin ihmiset kaikki köyhät ei voinut mennä naimisiin, kun ei ollut taloudellisia edellytyksiä, mutta 50-luvulla niitä alkoi olla. Susiparina eli avoliitossa ei voinut elää. Mentiin naimisiin. Hyvin monet on kertonut, että kyllä mä tiesin, että mä oon homo, mutta mä ajattelin, että jos siitä paranis. Ja tämähän oli myös lääketieteen, että jos me kysyy lääkäriltä neuvoa, niin suositeltiin, että mene naimisiin, kyllä sä siitä sitten paranet. Jos halus lapsia, sehän oli niin miehille kuin naisillekin ainoa mahdollisuus. No, naisethan kyllä pystyy biologisesti lisääntymään ilman avioliittoa, mutta se yhteiskunnallinen häpeä äpärälapsesta, eli avioliiton ulkopuolella syntyneestä lapsesta, niin oli suuri. Ja valtavan suuri määrä lesboja ei ole tiennyt mitään lesboudesta. On ehkä tienneet, että on niitä sellaisia miehiä, mutta ei ainakaan ole itse ymmärtänyt itsestään mitään. On mennyt naimisiin, hankkinut lapsia ja vasta sitten myöhemmin ymmärtänyt, että tämä ei nyt ollutkaan se mun juttu, tämä heteroseksi. Ja tietenkin on ollut myös sellaisia avioliittoja, että lesbo ja homo tietoisina menee kulissiavioliittoon keskenään, koska se oli niin kuin se tapa, miten niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa sen homohäpeän kanssa pystyi elämään ja piileskelemään. Ja kyllähän tällaisia toveriavioliittoja on ollut ihan onnellisiakin
Kummallakin on ollut oma seksielämänsä ja mahdollisesti yhteiset lapset. Mutta sitten on ollut valtavan paljon onnettomia heteroaviovaimoja. Et siis tämä homopykälähän se vaikutti ei pelkästään homoihin ja lesboihin, vaan myös heidän lähipiiriinsä sillä tavalla, että monelle aviovaimolle on paljastunut avioliiton jossain vaiheessa, että mies on mulle uskoton, mutta ei toisten naisten kanssa, vaan toisten miesten kanssa ja elää kaksoiselämää. Jotkut vaimot on hyväksyneet tämän ja pystyneet elämään siinä, toiset taas ei. Että tämä pykälä on kyllä aiheuttanut aika paljon kaiken näköistä kärsimystä. Lehdistö, se oli sitten yksi riesa, koska varsinkin 50-luvun alusta lähtien sitten roskalehdet keksi tämän aiheen, jolla saa myytyä, eli homoseksuaalisuuden. Tampereella oli sellainen, eikö se ilmestynyt nimenomaan Tampereella tämä Viikon totuus? Nyt mä en ole ihan varma, että toimitettiinko sitä Tampereelta, mutta kyllä ne uutiset ainakin käsitteli myös hyvin paljon Helsinkiä, että ehkä se on myös helsinkiläinen lehti. Niin, Viikon totuuslehti, joka julkaisi homojen nimiä, jotka oli paljastuneet. Ja sitten tämä miestenlehti Kalle tässä 51 2 numerossa julkaisi tällaisen 2 artikkelin sarjan Inhottu, halveksittu ja paljon puhuttu kolmas sukupuoli, jossa kerrotaan tästä kauheasta ruotsalaistaudista, joka Suomeenkin nyt on levinnyt aivan epidemiaksi asti. Varoitettiin heteromiehiä joutumasta. Tässä on oikein kuvien kanssa kerrottu, miten homot viettelevät miehiä ja kuinka homoja pitää osata varoa. Mutta tämä oli sillä tavalla niin kuin kaksiteräinen miekka tämä koko kirjoittelu, että toisaalta ja varsinkin tämän saman kolmas sukupuoli, se oli siis tämä kolmas sukupuoli oli siis yksi niitä 1900-luvun alun seksologian ja varsinkin silloisen homoliikkeen oma käsitys niin kuin siitä, että mitä homot on, että me ollaan kolmas sukupuoli. Niin tämä jatkoartikkeli sitten seuraavassa Kallen numerossa kertoo Tanskan ja Ruotsin homoliikkeistä, joka oli just alkaneet. Ja tämä valokuva tässä keskellä on Axel Lundahl Madsenista, joka oli siis näitä Tanskan homojärjestön perustajia, toinen perustaja, ja häntä oli haastateltu. Hän oli antanut haastattelun sillä ehdolla, että hän saa kirjoittaa kirjeen Suomen homoille, joka pitää kääntää sanasta sanaan, sitä ei saa muuttaa. Ja siinä on niin kuin kertomus Suomen homoille, niin kuin mitä Tanskassa tehdään, mitä voitte tehdä, ja että tällainen järjestö kannattaisi perustaa. Siis jos te muistatte, kun Tanskassa ensimmäisenä maailmassa tuli tämä rekisteröity parisuhde ja Kööpenhaminan kaupungintalossa juhlallisesti vihittiin ensimmäinen homopari Axel ja Eigil. Niin tuo Axel on nimenomaan tämä Axel Lundahl Madsen ja hehän ottivat sitten yhteisen sukunimen Axgil, joka oli niin kuin heidän molempien etunimistä. Että sillä tavalla, niin kuin, vaikka tämä oli niin kuin skandaalijournalismia ja tuolla oikeassa alanurkassa on tuollaisen pisuaarin kuva ja vielä muutama varoituksen sana, että älkää menkö varsinkaan iltaiseen ja öiseen aikaan tuonne vessoihin, että siellä tapahtuu jotain aivan muuta. Niin samalla ne kuitenkin levitti tietoa ja niin kuin tämä Ruotsin ja Tanskan ja tämä Lundahl Madsenin kirje niin antoi tietoa siitä, mitä muualla tapahtuu. Tämä
käytin sanaa roskalehdet tuossa aikaisemmin ja Ilta-Sanomat kyllä valitettavasti pohjanoteras vuonna 1966 tekemällä tällaisen artikkelin homoseksuaalipesästä Helsingissä. Tässä oli niin kuin varjostettu homoseksuaalia miestä. Toimittaja oli soluttautunut tänne miehen, koska silloin kun ei voinut olla mitään yhdistyksiä eikä kokoontumispaikkoja, niin monet, joilla oli iso asunto, pitivät isoja kotibileitä ja kutsuivat sinne miehiä. Ja ne oli ainoita paikkoja, joissa pystyi tanssimaan. Et siis homoillahan oli tanssikielto niin kuin tuonne 60-70-luvun vaihteeseen asti. Ei ravintolassa ollut mitään mahdollisuutta samansukupuolisena parina tanssia. Ja nyt en puhu siitä, että alkuillasta naiset pystyi noissa tansseissa, ravintoloissa ja lavatansseissa varsinkin, niin menemään naisparina, kunnes miehet sitten rohkaistui hakemaan tanssimaan, mutta että miespari ei 50- ja 60-luvulla voinut tanssia keskenään, niin tällaisiin bileisiin tämä Ilta-Sanomien toimittajapari soluttautui. Mutta tästä alkoi kyllä, koska samanaikaisestihan Suomessa käytiin niin kuin seksuaalilainsäädännöstä, uusi seksuaalirikoslakikomitea istui, ja joka tuli sitten ehdottamaan homopykälän kumoamista siinä niin kuin monen muun asian uudistamisen yhteydessä. Tämä sai aikaiseksi tällaisen niin kuin vastaliikkeen, tämä Ilta-Sanomien. Hufvudstadsbladet julkaisi sitten seuraavana päivänä tai parin päivän päästä adressin, johon hyvin monet oli allekirjoittaneet sen, että ensinnäkin se homopykälä pitää saada kumoon ja tällainen journalismi on kerta kaikkiaan niin kuin häpeällistä ja sellaista ei pitäisi sivistysvaltiossa olla. Mutta kyllä sitä oli. Hymy otti sitten 60- ja 70-luvun taitteessa tämän Kallen 50-luvun alussa aloittaman tehtävän niin kuin toisaalta tehdä rahaa homoskandaaleilla. Nämä on Suomen ensimmäiset homotanssit, jotka järjestettiin. Nämä jatkoi sitten myöhemmin nimellä Sirkantanssit. Mutta että nämä jäikin sitten, näitä järjestettiin 2 ja se loppui sitten siihen moneksi vuodeksi, koska sinne Hymyn toimittaja, paparazzi oli ulkopuolella ja kuvasi ihmisiä, toimittaja oli ujuttautunut sisään sinne ravintolaan ja tämä teksti on siis, siinä on todellakin kuvattu niin kuin kiharatukkainen laivalla työskentelevä kokki, ja sillä tavalla niin kuin kuvattu ihmisiä tunnistettavasti. Nämä Hymyn artikkelit sai ainakin 1 itsemurhan, todennäköisesti enemmän aikaiseksi. Että ne oli siis hengenvaarallisia. Mutta samalla ne kuitenkin, niitä oli sitten niin kuin koko 70-luvun alku Hymy jatkoi tätä homoseksuaalisuudella tienaamista, mutta samalla levitti tietoa. Että esimerkiksi yksi mun haastattelema lesbo, joka oli just näitä, mennyt naimisiin, hankkinut lapsia ja sitten vähitellen alkanut ymmärtää, että jaa. Ja hän oli saanut aha-elämyksen Hymylehdestä. Että ai tämmöistäkin on kuin homoseksuaalisuus ja minähän taidan olla sellainen. Ja hän kirjoitti kiitoskirjeen Veikko Ennalalle, Hymyn päätoimittajalle, että hänelle on niin kuin annettu tällaista niin kuin valistusta ja tietoa, että se oli hyvin niin kuin, tavallaan niin kuin ristiriitainen asia. Ehkä mä nyt olen puhunut tarpeeksi pitkään. Mä mainostan näitä samoja kirjoja, mitä Tuula jo mainosti. Eli jos haluaa lisää tietoa näistä aiheista, niin sitä kyllä, siis varsinkin tämä Sandra Hagmanin 7 kummaa veljestä, se kertoo
tai siis nimenomaan tästä niiden onnettomien miesten tilanteesta, jotka joutuvat lain kouraan ja mitä kaikkea. Sehän kertoo suomalaisesta yhteiskunnasta, niin kuin se on tavallaan niin kuin sellainen Suomen 1900-luvun alkupuolen ja puolenvälin historia homonäkökulmasta. Se on kyllä hieno kirja. Kiitos, Katri. Tätähän olisi kuunnellut siis vaikka kuinka pitkään. Tämä oli hyvin mielenkiintoista. Mä jäin miettimään, niin, ja nyt siis jälleen kerran, jos yleisöllä joko studiossa tai sitten siellä meidän striimikanavalla on kysyttävää, niin nyt kannattaa käyttää tilaisuutta hyväkseen, ja siellä ilmeisesti jo jotain kysytäänkin. Joo, täällä Anni kysyy, että onko homoseksuaalisuudesta tuomittujen kokemuksia vankilajärjestelmässä tallennettu tai tutkittu? Ei mun tietääkseni, siis paitsi mitä siis Sandra Hagman on tutkinut oikeudenkäyntipöytäkirjoja. Me on Eve Hirvosen ja Antu Soraisen kanssa yritetty kyllä tavoittaa tai löytää tuomittuja, mutta se on tutkimuseettinen kysymys. Mulla on kyllä kaikkien tuomittujen nimet. No ensinnäkin nyt alkaa olla jo aika myöhään, ne on todennäköisesti kaikki kuolleet. Mutta että me päätettiin, että me ei voida ottaa yhteyttä ihmisiin, että hei, tässä on tutkija Helsingin yliopistosta, että mä tiedän, että sut on 50-luvulla tuomittu homoseksuaalisuudesta, saisinko mä tulla haastattelemaan sua? Että se vaan ei niin kuin, tietäen niin kuin sen sukupolven ajattelutavan, sen häpeän, mikä se tuomio on ollut, koska mä en ehkä tuossa puheenvuorossani tarpeeksi korostanut sitä, että pahin rangaistus tästä tuomiosta ei niinkään se, että saa niin kuin joitakin kuukausien vankeusrangaistuksia, joka kyllä haittaa sitten se rikosrekisteri tulevaa elämää, mutta se julkinen häpeä. Ja siis sumeilematta lehdet julkisti tuomittujen nimet, mutta levishän se tieto muutenkin niin kuin pienissä suomalaisissa yhteisöissä, että se on todennäköisesti ollut niin traumaattista, että mä kyllä yritin, niin kun mä haastattelin 90-luvulla homomiehiä, niin lumipallomenetelmällä niin kyselemällä, että tunteeko kukaan ketään, joka olisi tuomittu. Ja jos joku olisi sanonut, että tuntee, niin mä olisin sanonut, että voisitko sä kysyä siltä. Koska niinhän mä muutenkin löysin ne haastateltavat, että ensimmäinen haastateltava kysyy sitten seuraavilta, että haluaisitko sä antaa haastattelun kokemuksistasi ja että voinko mä antaa sun puhelinnumeron tälle tutkijalle, tai jotkut ei antaneet mulle puhelinnumeroankaan, vaan niin päin, että he soitti mulle. Ja sillä tavalla me sovittiin siitä haastattelusta, mutta mä en sattunut löytämään yhtään, tai kukaan näistä, ketä mä haastattelin, niin ei tuntenut ketään, joka olisi joutunut vankilaan. Tai siis eihän niitä ole kuin joitakin satoja, jotka on vankilaan asti joutuneet. Mutta jotain kokemuksia on Antu Soraisen ja Eve Hirvosen niin kuin niissä pöytäkirjoissa niin kuin siitä, että hehän on tutkineet molemmat naisia, jotka on joutuneet tuomituksi. Ja jotkut niistä naisista, niillä oli muitakin rikoksia, eli jotkut niistä naisista oikeasti joutuivat vankilaan. Ja jos tämä kysymys koskee erityisesti sitä, että minkälaista se vankilaelämä oli, niin siitä ei tietääkseni ole Suomessa tehty tutkimusta, mutta jälleen kerran nämä skandaalilehdethän palvelevat myös tutkimustarkoituksia siinä mielessä, että mä oon törmännyt joihinkin tällaisiin, just vaikka Hymylehdessä julkaistuihin raportteihin siitä, että minkälaista on homoseksuaalien elämä vankilassa. Tietysti homothan saattoi joutua ja lesbot vankilaan myös muista syistä kuin oman seksuaalisuutensa vuoksi. Mutta sellaista materiaalia pystyy ehkä niin kuin
vaivalla kaivamaan. Ja mun yksi kysymys olikin, tai olisi ollut sulle just se, että miten näistä asioista pystyy saamaan tietoa. Kaikki tämä historia. Mainitsit, että haastattelut, skandaalilehdet. Jos joku olisi kiinnostunut, niin mitä muita tämmöisiä väyliä sä voisit ehkä ehdottaa? Jaa, no mä oon siis niin kiinni tässä haastatteluideassa, että mä oon pelkästään niin kuin, miettinyt sitä arkistot, erilaiset, jos löytyisi kirjeenvaihtoa, niin se olisi niin kuin aika huikeeta, että ihmiset että jossain on kyllä, mutta ongelma on se, että tämä on ollut niin häpeällistä ja niin kuin salassa pidettävää, että mahtaako enää löytyä päiväkirjoja tai kirjeitä, joissa niin kuin tästä, ja nyt mä en puhu pelkästään niin kuin vankilaan joutuneista, vaan ylipäätänsä niin kuin tämän aikakauden ihmisistä, niin että mahtaako löytyä. Tässä yhteydessä voisi ehkä esittää vetoomuksen kaikille kuulijoille. Jos teillä on tiedossa esimerkiksi perheessä ja suvussa tallentuneita kirjeitä tai päiväkirjoja, jotka kertoo sateenkaarihistoriasta, niin Suomessa Työväen arkisto Helsingissä ja Työväenmuseo Verstas Tampereella on niitä tahoja, joilla on valtakunnallinen tämmöinen tallennusvelvollisuus liittyen sateenkaarihistoriaan. Ja siellä otetaan mielellään vastaan tällaista aineistoa. Ja ilokseni voin kertoa, että esimerkiksi Martin ja Uolevin kirjeenvaihdosta on säilynyt tämä toinen puoli, ja se on nyt tallennettu tänne Työväenmuseon Verstaan kokoelmiin ja kertoo juuri siitä, kuinka tämä pariskunta tutustuu helsinkiläisessä ravintolassa toisiinsa 1950-luvulla. Täällä Royalissa, joka on tätä Katinkin esittelemää aineistoa. Ja jos olette käymässä Tampereella, niin tämä aineisto on nyt näytillä myös tämän, olisiko se ollut marraskuun, tämän sateenkaarihistorian kuukauden loppuun asti vielä ainakin. Olisiko muita kommentteja tai? Mulla on Tuula kommentti. Joo. Mutta jos yleisöllä on, niin. Ole hyvä, Kati. Mä unohdin siis siihen toiseen, mikä mulla oli otsikkokysymyksen, että miten näistä rikoksista jäi kiinni. Niin se oli hyvin moninainen. Ilmiannot oli yksi niin kuin, suuri syy, ja toinen oli sitten se, että kun miehet harrasti sitä seksiä siellä puolijulkisissa tiloissa, niin sinne tehtiin poliisiratsioita. Ja sitten siis, koska ei voinut viedä seksikumppaniaan kotiin, vaikka olisi ollutkin sellainen koti, mihin olisi voinut jos olisi ollut yksityisyys, niin mentiin matkustajakotiin tai hotelliin. Ja joskus jotkut oikeudenkäynnit on alkaneet siitä, että matkustajakodin henkilökunta on ollut niin virkaintoista, että on käynyt kuuntelemassa oven takana, että mitä siellä oikein tehdään, ja ilmiantanut poliisille. Päinvastaisiakin tietoja on, että esimerkiksi Helsingissä hotelli Vaakuna, joka on kai edelleenkin siinä Sokoksen tavaratalon yläkerrassa, niin Vaakunan portsarit päästi sinne miesparin hotellihuoneeseen täysin tietoisena, että mitä rikollista siellä tapahtuu, koska sehän on hotellille bisnestä, että eihän niiden niin kuin kannata maksavia asiakkaita jonkun moraalin vuoksi sieltä häätää. Mustasukkainen aviovaimo on saattanut ilmiantaa, ja erinäköiset niin kuin tällaiset mustasukkaisuusdraamat naisten kesken. Mä en tiedä, onko niistä tullut ilmiantoja, mutta että ainakin uhkailua ja kiristyksiä, että jos et ole munkaan, niin kerron poliisille. Tosin se nyt on vähän monipiippuinen juttu, että silloin sitten niin kuin ilmiantaa helposti myös itsensä. Sitten on yksi asia. Suomessa oli rikos
olla julkisella paikalla päihtyneenä. Eli poliisin tehtävä oli joka ilta korjata kaupungilta juopot putkaan. Ja siellä niitä sitten oli, ja alkoholin sumentamana mielessä niin sitten saattoivat ryhtyä hommiin siellä putkan puolella, ja kun poliisi tulee kurkistamaan sieltä, että onko putkassa kaikki hyvin, niin siellähän on sitten tarjoutuu niin kuin rikos suoraan tuoreeltaan niin kuin poliisille. Et yksi viimeisistä naisoikeudenkäynneistä 60-luvun jälkipuoliskolta on tällainen juoppoputkakeissi, että naiset oli joutunut juoppoputkaan ja sitten antautuivat intohimoilleen. Ja, ne oli siis sen juopumuksen, päihtymyksen vuoksi pidätetty, mutta sitten tekivät tämän homorikoksen siellä putkassa ja saivat tuomion. Että nämä on niin kuin hyvin monenlaisia. Kiitos Kati. Ihan viimeiseksi ennen kuin lähdetään lounastauolle, niin siellä on vielä yksi kysymys ainakin ehkä. Täällä on lyhyt kommentti Ulfilta, että ainakin tässä Herbert Kumplerin kirjassa Itse plus Kumpler on joitakin kertomuksia kiristyksen kohteeksi joutuneista homoista, että tämä on varmaan Katille tuttu teos. Joo, se on todella hyvä. Siis 60-luvun puolivälissä ilmestynyt kirja Sukupuoleton Suomi, joka oli niin kuin tätä keskustelua, ja se Kumplerin puheenvuoro on, ja siinä on myös Krista Chilmanin puheenvuoro, voimakas puheenvuoro homoseksuaalisuuden kriminalisoinnin poistamiseksi. Että se on niin kuin sellainen tärkeä dokumentti. Siinä myös keskustellaan aborttilainsäädännössä. Suomessahan oli tiukka lainsäädäntö ja asenneilmapiiri vähän kaiken seksin suhteen vielä 60-luvulla, joka sitten kaikki murtui siinä niin sanotussa seksuaalivallankumouksessa. Ja tästä 60-luvusta kertoo myös Valdemar Malenkon kirjoittama teos Puistohomot, raportti Helsingin 1960-luvun homokulttuurista. Ja tämä kertoo just siitä, että minkälaista tämä puistojen miesten elämä oli. Erittäin kiinnostavaa luettavaa tämäkin. Niin, se on aikalaisdokumentti. Se on 60-luvulla tehty. Se on julkaistu nyt vasta hiljattain, mutta että sillä tavalla arvokas. Kyllä vain. Kiitos Kati. Kiitos. Erittäin mielenkiintoista. Ja me palaamme. Siellä olisi vielä yksi kysymys. Yes, of course. Yeah. Ask the legal doctor to make anal test to check if the person have anal sex or not. Then it's proven that he's homosexual. So that exists here in Finland all the time or not? Mä käännän tämän kysymyksen ensin suomeksi. Yleisökysymys, joka esitettiin englanniksi, niin kiitti ensin tästä Katin puheenvuorosta ja sitten nosti esiin sen, että toisin kuin Suomessa nykyään, monissa muissa maissa homoseksuaaliset teot homoseksimiesten välillä on edelleen rikollista. Ja joissain maissa tällä hetkellä on sellainen käytäntö, että homoseksistä syytetty mies joutuu osana sitä oikeudenkäyntiprosessia lääkärin tutkittavaksi, ja lääkäri tekee tämmöisen anaalitutkimuksen selvittääkseen, onko tämä mies harrastanut penetratiivista anaaliseksiä. Ja hän kysyi sitä, että onko Suomessa myös tällainen tapa. To my knowledge, no. Et siis mun tietääkseni ei. Tämähän on täyttä huuhaata koko anaalitutkimus, mutta että tätä huuhaata tässä maailmassa riittää. Mutta en mä varmaksi osaa sanoa, mutta että ei ole tullut niin kuin Sandralle eikä mulle eteen näissä missään. Ja kyllä Sandra olisi ne noissa miesten oikeudenkäyntipöytäkirjoissa löytänyt, jos sitä olisi siellä.
Ja tähän voi ehkä lisätä vielä, että Suomessa 1950-luvulla homoseksuaalisuuteen suhtauduttiin sellaisella tavalla, että se oli jotenkin hävettävää ja iljettävää. Ja esimerkiksi Tampereella poliisit tiesivät, missä homomiehet tapaavat, mutta poliisit eivät koskaan menneet sinne, koska heidän mielestään se olisi ollut niin vastenmielistä sekoittua tällaisiin asioihin, mikä oli tietysti hyvä asia homomiehille. Mutta meille on nyt hyvä asia se, että nyt me päästään viettämään lounastaukoa ja palaamme sitten tunnin päästä taas ohjelmaan. Kiitos teille.